Syntymän jälkeen vauvan napanuora katkaistaan ja siihen jätetään pari sentin mittainen napatynkä. Sitä napatynkää ei saa yrittää itse irrotella, vaan sen pitää antaa kuivua, niin se tippuu siitä itsestään pois. Napoja on monia erilaisia, mutta napatynkää hoidetaan aina samalla tavalla. Napa paranee yksilöllisesti ensimmäisten viikkojen aikana. Silloin napatynkä kuivuu, muuttuu mustaksi, irtoaa navasta ja navan alueelle muodostuu uutta, ehyttä ihoa. Napa pitää kuivana ja puhtaana ja sitä on hyvä puhdistaa 2-3 kertaa päivässä. Ei ole mitenkään tavatonta, jos napatynkä erittää kellertävää tai verensekaista nestettä, siitä ei pidä huolestua. Navan hoitoon tarvitset pumpulipuikkoja, vettä ja tarvittaessa desinfiointiainetta. On tärkeää pitää huolta käsihygieniasta. Pese kädet ennen ja jälkeen navan hoidon. Kastele pumpulipuikko vedellä. Navan puhdistaminen ei satu vauvaa, vaikka vauva saattaakin itkeä. Vauva voi esimerkiksi laittaa selälleen hoitopöydälle ja puhdistaa navan siinä. Puhdistamisen aikana tuet toisella kädellä vauvaa vatsasta. Vauvan napa puhdistetaan pumpulipuikolla sieltä napatyngän ja ihopoimun välistä. Ja napatyngän irtoamisen jälkeen myös sitä navan pohjaa voi puhdistaa, jos se erittää. Jos napa haisee tai ympäröivä iho punottaa, niin sitä voi puhdistaa semmoisella desinfiointiaineella, joka ei kirvele. Puhdistamisen päätteeksi napa kuivataan kuivalla pumpulipuikolla. Navan huolellinen puhdistaminen ehkäisee tulehduksia, edistää navan paranemista ja napatyngän irtoamista. Jos sinulle tulee kotiutumisen jälkeen kysyttävää navan hoidosta, kannattaa ottaa yhteyttä omaan neuvolaasi.